Aurinkoista huomista. Pitkästä aikaa vähän tilannepäivitystä Emaldo-asiaan. Valitettavasti tässä videossa ei paljon positiivista kerrottavaa kyllä ole. Eikä kyllä yleensäkään paljon kerrottavaa. Tässä kevään ja kesän aikana Emaldon tilannehan ei sinänsä ole kehittynyt yhtään mihinkään. Eli reservimarkkinoihin ei ole tullut selvyyttä. Huhuja liikkuu siellä sun täällä, että oltaisiin jo todella lähellä ja nämä esivalidoinnit olisi jo valmiit ja kaikkea, mutta ei sitä mitään faktaa ole tullut, eikä toiminta ole ainakaan alkanut, että eipä tuosta paljon pysty siis oikeasti mitään vielä sanomaan eikä mihinkään luottamaan. No mitä sitten tulee korvausasioihin, niin nehän valitettavasti koko ajan menee alaspäin, eli Guaranteed Grid Rewards, no se on se 120 ja sieltä asiakkaat ovat osa saaneet sen, mitä sopimus kuuluukin antaa, mutta osa ei sitten ole saanut niitäkään korvauksia niin kuin luvatun mukaisesti. Myöskin ongelmia on ollut vaihtaa sitä sopimusta. Eli osa käyttäjistä on jäänyt vähän niin kuin jumiin siihen sopimuksen vaihtovaiheeseen ja asiat ei tunnu etenevän niin sanotusti oikealla lailla eikä luvatusti. No sitten taas tämä FGG, eli Flexible Grid Rewards, FGR, se on siis FGR, niin sillä puolellahan tilanne tosiaan kehittyy vain alaspäin. Eli nyt ollaan siis heinäkuussa ja tästä Emaldon appin sisäisestä laskurista, kun voidaan katsella tätä tulevaa korvausarviota, niin nythän heinäkuun ensimmäisen päivän arvioksi on sitten muodostunut 2,42 €, josta siis kuukauden lasketuksi summaksi saadaan 75,02 €, joka siis tarkoittaa käytännössä sitä, että kun aikaisemmat kuut, kun lähdetään tuolta vuoden alusta liikkeelle, niin tosiaan tuolla maaliskuussa se 150 € putosi 134 € ja sitten huhtikuussa tiputtiin jo 116 € ja viime kuun tai siis toukokuun korvaus, joka maksettiin nyt kesäkuussa, niin sehän oli enää 92 €. Ja nyt sitten kuluneen kesäkuun korvaus, joka maksetaan sitten heinäkuussa, niin tulee olemaan pikkusta vajaa 82 €. Ja sitten tosiaan nyt tämä tuleva heinäkuu, mitä nyt eletään, niin sieltä tulee sitten enää se alle 80, eli 75 €, anteeksi. Niin kyllähän tämä kertoo tulevasta suunnasta, eli alaspäin mennään. Totuushan on, tietysti pitää aina muistaa se, että tämähän ei ole mikään virallinen reservimarkkinakorvaus, tämähän on Emaldon itse määrittämä summa, mitä he haluavat asiakkailleen tällä hetkellä nyt sitten korvauksia maksaa. Ja sitten kun reservimarkkina virallisesti käynnistyy, niin tuo summahan tulee entisestään putoamaan. Eli se ei ole edes tätä 70. Se tulee pyörimään jossain siellä varmaan 20-30 € tasossa, kuukausitasolla. Niin siinä suhteessahan Emaldo maksaa yhä parempia korvauksia, mitä niin kuin tavallaan markkinat virallisesti antaisivat. Mutta siihen, mitä meille asiakkaille on myyty, niin siihen nähdenhän tässä nyt ollaan jo selvästi alhaalla ja alakantissa. No, se on mitä on. No mitä sitten tulee laitteen toimintaan ja kehityksiin ja päivityksiin, niin sinnekään ei ole valitettavasti mitään mainitsemisen arvoista oikeastaan tullut. Eli pari päivitystä tässä kesän aikana on tullut, mutta niissä ei nyt hirveästi mitään laitteeseen liittyviä parannuksia ole tullut. Eli itse en ainakaan ole huomannut tuossa laitteessa mitään
kehitysaskeleita nyt tässä kesän aikana. Eli niitäkin saadaan yhä odottaa. Mutta siinä nyt oikeastaan tähän hätään kaikki uudet tiedot, mitä minulla Emaldosta ja Emaldon tilanteesta on. Heti kun jotain oikeasti uutista tulee, jotain kerrottavaa, niin siitä varmasti video sitten kanavalle ilmestyy. Mutta ei mitään, jatketaan kesästä nauttimista. Ulkona on hienot kelit, aurinkopaneelit tuottaa hyvin. Siitäkin tulee video varmasti tässä lähipäivinä. Miten kesä on mennyt aurinkopaneeleiden ja kotiakun avulla? Onko tullut säästöjä vai onko vaan kulutettu enemmän? Mutta siitä toisessa videossa sitten. Mutta mukavaa päivänjatkoa ja kiitos, että olet mukana. Moi moi!